Jack here. Did you get him? Niin. Onko tämä O.J. Lukin ensimmäinen tämmöinen tehtävä, että ollaan tää? Joo. Ja nyt se on se hygieniteknikko. Onko tämä se, kun menee sinne rannalla tanssimaan? Joo. Look a real technical gangster. You ain't run off again yet? No, gangster. I'm here for good. Yeah? Well, fuck this gig, man. I'm putting together a listening party for my album. But first, I need a sound system. Hey, I'm damn. As long as I don't have to go to the port. What you talking about, fool? Guaranteed I start playing, everybody will come through. Being real OG, I really ain't in the rap no more. I'm more into that hardcore gangster shit. Well, that's me, homie. That's me, OG, no baby. Yeah, for sure. But I only like them if they rhyme real well. You know, well, anyway, what you want me to steal? That's what I'm talking about. Love for your homies. Now check, I caught me a real fly sound system, cruising through the drive-thru. I think they headed down to the beach for a beach party. Now check this out. I'll roll with you, and on the way, I can get a couple of freestyles. It's OG Loke in the place. You don't want to stop me with a gun in your face. Yeah, man. Let's shut the fuck up. Maybe I need to do this on my own. I believe in you. Gangster for life, homie. For life. Yeah, for life, homie. No niin. Mennään taas ryöstöpuuhin. Tässä rikotaan nyt sitten 10 käskyä. I'm having your ride here. Kummallinen se käsky se nyt on? Onko se 6. käsky? Älä varasta. Joo. Anyway. Löydät sä sinne? Joo. No. Tässä joutuu tanssimaan kyllä. Eli sitä ei ole ilmaiseksi. Täytyy ensin ansaita vähän respektiä ennen kuin voi pölyä jatkossa. Tää vaan tapaa ketään. What's up? Just hanging out, you know. Well, hey, let's dance, Trigger. Yeah, for sure. Let's see what you got. Come back with us. Onks tää helppo sun mielestä? Joo. Vähän musiikkia. Miks se tuo vaan suoraan pöydät? Ai niinku ei se pääse sinne sisälle vissiin. Tonne auto. Se on lukittu. You must have taken lessons. Not a bad dancer. We don't know each other. Pretty good moves there, buddy. There goes the neighborhood. Are you a professional? You're a pretty good dancer. Se auttaa jopa, kun kuuntelee tuota rytmiä. Menee sen tahdissa. Rytmi tajua. Those were some new moves. Loppuisi kohta aika. No, nyt tuli perfekti. Not bad, not bad. Tuli se ainakin kerran. Joku innostuu. Ihan hyväksyttävää tuo lukea. Minä sä voitit jo sen pistävän.
You damn great! I gotta admit, this guy's got it. Jos tässä niin edistyksellinen peli, niin tässä olisiko jos tässä semmoinen mahdollisuus laittaa niinku heti välityksenä huipputuloksen high scoreen. Sitten voi kilpailla muiden kanssa sitä istuloksesta. Aika helppo. Mm. Mutta tässä tehtävä ei ole kokonaan ollut. Toimista. Eikö toi hyppää kohta kyydistä pois? Se on aina. Sit se tulee ne tyypit sun perässä. Miten niitä piti alun perin? Ai niitä piti keskustella tää. Mm. Olisiko toi olis päässyt musiikkibisnekseen? Mm. Tai mihin ikinä olis päässytkin tanssikouluun. Olis ikinä tanttanut sitten kiva olla se. Tiedätkö mitä? Pitäis tulla. Joskus ne tulee, joskus ne taas ei tule. Joo, kyllä mun mielestä mulla aina tullu. Sitten nyt. Aika helppo tehtävä kyllä yleensä. Mm. Sitten ne, missä vois ne tehtävät alkaa vaikeutua? Onko sitten kun päästään takas Los Santosiin vai? Vai onko se Las Vegas? Joo. Niin mitä se veikkaat, onko se jossain Fierrossa, kun ne alkaa vaikeutua? Tuskin, mm-hmm. Ennen mun mielestä tässä ekas saaressa. Se on Fierrossa. Niin on siinä, onko se jotain, niin olisi jotain haastattelisia. Täytyy mennä sinne onkin, onko se joku poliisialue siellä? Onko se jotain semmosia tehtäviä? Se tulee poliisia paljon. Mm-hmm. Tein ne tästä vielä sitten. Se oli siinä. Se oli siinä se tehtävä, ei se tietenkään vaikea ollut. Pitäis olla ihan amatöörillekin. Nähdään ensi jaksossa. Hei hei.